Aleksis Maria yrittää hyssytellä yleisöä, mutta se ei auta mitään. Yleisö on aivan innoissaan nähdäkseen Reimin. Lexi Lux puolestaan kädet puuskassa. Häntä hädin varmaan kiinnostaa tämä ottelu. Oman turvallisuutensa vuoksi pitäisi kiinnostaa. Minkälaisia alliansseja tässä kenties kehkeytyy? Ainakin Aleksis Maria lähtee ulos kehästä, antaa estradille Lexille ja tuo fiksu taktiikka Reimille. antaa muiden painijoiden väsyttää itsensä. Reimi ja Lexi lukittautuvat sieltä. Lexi lähtee työntämään Reimiä nurkkaan. Ja Lux irrottaa otteensa. Reimi ihmettelee, oliko tuo ainoa mitä pystyt kantamaan. Yleis lähtee kannustamaan Reimiä. Reimi lähtee sieltä painaa, mutta Lux kuitenkin työntää nurkkaukseen ja nyt... Ja tuomari laskemaan viiteen asti. Ei laskenut. Lexi nuolaisee kättä ja läpsäisee Reimiä rintaan. Tuossa on kyllä tietynlaista asennetta, mistä minä tykkään tässä Lexi Lux. Reimi nurkkaukseen ja tulee olkapää töötillä ja iskee Lexi Luxin mattoon. Ja nyt Reimi ottaa köystä vauhtia. Maria ottaa Reimistä kiinni, ei onnistunut. Ja nyt Reimi töytäisee Lexiä. Ja hiptossilla keskelle kehää. Hiptossi keskelle kehää. Aleksis Maria ei paljon näytä kiinnostavan, mitä kehässä tapahtuu, kunnes nyt nousee. Ja Reimin selän takaa Aleksis Maria iskee. Fiksu taktiikka. Kyllä. Maria lähettää Reimin köystä. Ja Reimi vastaa pyykkinarulla. Vaikka toinen tulee. Vieläkö saa Reimi jaeltua japanilaista sisua ja... Bodyslamilla vie alas. Suoraan keskelle kehää ja nyt Reimi iskee pyykkinarulla ja Aleksis Maria... Ei vielä riittänyt, vielä liiempaa. Toinen mokoma sieltä ja näin on kehä siivottu. Reimi saa nauttia parrasvaloista. Aleksis Maria on hieman ihmeissään tällä hetkellä. Selvästi nuo 2 pyykkinaarua köyden öli pisti hänet vähän jopa huimaavaa. Kyllä, ja Nikitakin on noussut kehän reunalle antamaan kannustusta Reimille. Lexi Lux ja Aleksis Maria näyttää nyt neuvottelevan yhteistä suunnitelmaa ja mikä tässä nyt on homman nimi. Sieltä lähtee hieman saartamaan Reimiä molemmilta puolilta. Pitäisi olla silmät selässä ja harhauttaa ja sieltä vielä. Lexi kamppaa ja Aleksis vetää keskelle kehää Reimin. Nyt alkaa halpamainen potkiminen. Reimi on avuttomana siellä keskellä kehää. Ja nyt Lexi saa raivokohtauksen. Puristaa Reimiä samaan aikaan. Aleksis Maria häiritsee Rikua, jotta voi puristaa. Nyt on Reimi kuitenkin päässyt puristuksesta irti. Ja nyt Lexin ja Marian yhteistyö Bulldogilla. Kyllä Bulldogkiin päätyy. Mutta päättyykö? Ei näytä vielä siltä. Pitäisi kannustaa Reimiä. Yhteistuumin supleksi. Suplexilla Reimi keskelle kehää. Nyt on Reimi ottanut osumaa paljon. Ja Lexi selättää 1, 2. Ja Aleksis Maria keskeyttää. Kyllä. Tässä voi olla yksi voittaja. Kyllä. Ystävyydet ovat koetuksella. Ystävyydet ja tämmöiset ovat yleensä lyhyitä kolminotteluissa. Voi olla vain yksi voittaja. Nyt meillä on erimielisyyksiä. Samaan aikaan Reimi sieltä yläköydellä. Ja crossbodilla suoraan molempien päälle. Herra jestas mikä loikka. Lentää valkoisen salin läpi. Kyllä. Nyt Reimin ovat kaikki ottajat maassa. Pitäisi Reimi päästä selättämään tämän massiivisen crossbodin jäljiltä jompikumpi vastustajistaan. Yleisö kannustaa Reimiä jälleen. Kaikki painijat ovat maassa väsyneitä tämän kolminottelun jäljiltä. Vielä löytyy puhtia varmasti Reimiltä yleisön hurrauksen saattelemana. Sieltä Lexi Lux jalkeillaan, Reimi polkellaan ja nyt hänkin pystyssä ja Aleksis Maria vielä sieltä viimeisenä. Nyt alkaa ja nyt kyynärpäiden jakelu. Kyynärpäitä. Kolmiodraama. Jokaiseen suuntaan.
Herran Jumala, mitä tööttäjä. Tämä tulee kyllä sattumaan vielä huomenna. Saa Reimi vaihtaa Reimi suuntaa. ottaa tilanteesta kiinni, pääsee niskan päällä. Alex Maria on maassa. Saako hän kaadettua myös Luxin? Sen vatsaan ja facebusterilla suoraan naama edellä mattoon. Meneekö Lexi selätykseen? Kyllä menee, mutta Alex Maria saman tien selästä ja potkaisee takaraivoon. Lexi Luxia keskeyttää selätyksen. Reimikin on saanut vähän aikaa tässä. Aleksis Maria menee sinne suoraan polvet edellä. Rinta kehään ja Reimi. Suoraan polvi. Tööttäisi suoraan Aleksis Marian naamaan Reimiltä. Ja nyt on Reimi taas hieman niskan päällä. Väistää Luxin lyönnin ja pyykkynärulla Lexi mattoon. Ja Kyder päällä toinen kerta. Mitäs seuraavaksi? Reimi lähtee virittelemään supleksia ja heittää Kaunis suoraan keskelle kehää. Pääseekö Reimi selättämään? Voittaako hän tämän kolminottelun täällä? Ei vielä. Aleksis Maria täysin pihalla kehän kulmauksessa. Tuntuu olevansa nyt aivan toisella planeetalla. Reimin kynräpäiskut tekevät tehtävänsä. Kyllä, ja nyt sieltä päät kolahtavat yhteen. Ja Nikita nousee kehän reunalle, heittää yläfemmat Reimille. Tsemppiä Reimille antaa hänen hyvä ystävänsä Nikita. Kyllä. Reimillä sujuu paluu ottelu hyvin ja nyt on Aleksis Maria siellä olkapäällä. Ja ottaa nenästä ja raapaisee siellä silmää ja nenää ja nyt köysit vauhtia. Shining Wizardilla suoraan naamaan. Onko Reimi pintti pimeänä? Nyt Aleksis Maria tekee takaperin voltin suoraan päälle. 1, 2, onko tässä? Ei vielä. Reimissä on vielä puhtia. Uskomattoman Shining Wizardin jälkeen ja Moonsault jää perään. Tuosta ei moni nouse. Mutta Reimipä sieltä nousee, kanavoi japanilaista sisuaan ja pääsee. Kanavoi yleisen kannustus. Mutta nyt sieltä Nikita nousi kehän reunalle, Aleksis Maria ei tästä tykkää ja Reimi on Marian selän takana. Nyt vahingossa Nikita lyö vahingossa Reimiä naamaan. Oli kyllä tarkoitus osua Aleksis Mariaan, mutta kyllä hän väisti ja nyt Aleksis Maria ottaa köysiltä vauhtia. Menee ylimmälle köydelle ja sieltä herran jestas mikä takaperin voltti. 1, 2 ja 3. Näin Aleksis Maria vie voiton. Reimillä ja Nikitalla siinä hieman pientä miskommunikaatiota. Siinä meni Reimillä täysin pasmat sekaisin. Aleksis Maria otti tilanteesta kiinni ja selätti Reimin paluuottelussa. Kyllä, mutta erittäin hyvät otteet Reimillä silti. Vuoden tauon jälkeen palasi kehään. Mutta kuitenkin Pariisin diiva Aleksis Maria tällä kertaa vei voiton. Vielä halventavasti läpsi sieltä Reimiä ennen kuin poistuu kehästä. Ei paljon kunnioitusta löydy Reimiä kohtaan nyt Aleksis Marialla. Mutta hän